Tässä kaupungissa on 1 000 000 ongelmaa. Tiedätkö, mikä niistä on pahin? Veikkaanpa, että uskottomat naiset. Helvetti. Mutta meidän kannaltamme, siis poliisina. Huumeet. Järjestäytynyt rikollisuus levittää sitä kaupunkiin. Suoraan meidän nenämme alla. Me teimme siitä lopun. Piste. Saimme sähkeen Bolivian poliisilta. Bolivian poliisilta. Että eilen lähti taas erää huumeita. Ja sen erään me nappaamme. Tiedämme, missä vaihtokauppa suoritetaan. Kiinalaisessa teatterissa. Panemme kummisedän itkemään. Aha. Miten muuten peiteoperaatiosi on sujunut? Hienosti. Olen soluttautunut teatterin sisälle. Kukaan ei oista mitään. Sitä paitsi saanhan lisätuloja. Mutta olen varovainen. 2 agenttiamme katosi viime viikolla. He ovat varjostaneet näitä tyyppejä. Luigi on ollut alalla syntymästään asti. Pääsi jo 3-vuotiaana äidiltään sormen poikki kiristään häneltä viikkorauhassa. Toinen on hänen oikea käteensä. Ollut alalla vasta 2 viikkoa. Työttömänä 3 vuotta, kunnes kävi työllisyyskurssi alamaailman hommiin. Siinä kaikki tällä kertaa. Mutta varo myös bolivialaisia. Tiedän. He ovat teurastajia. Siis odotamme, kunnes iskemme. Nappamme bolivialaiset, huumeet ja kummisedän samalla kertaa. Panemme kummisedän itkemään. Mitä me täällä? Se sama kuin viimeksi. Ei kai. Kyllä. Mut siitä maksetaan hyvin. Kumpi sen tekee? Sä teet sen. Toihan mulla on niin paljon kokemusta. Kyllä se menee. Kukas tyyppi on? Pomo sanoi, että se aiko laulaa ensi viikolla. On mulla tässä kuvas. Mut se on nainen. Mitä silloin väliin? Kyllä siihen tottuu. Miten tää käytetään? Sit vaan vedät ja... Katonko lippaassa paukkuja? Joo, ei muuta kuin antaa paukkua. Hei, joku tulee.
Tylsää musaa. No niin on. Olisiko sulla mitään parempaa? Joo, kyllä täältä on tämmönen Caprino uusi. Siinä on kuule jytky. Parempaa kuin tuossa minun oopperan kuuntelu. Joo. Laita soimaan. Joo, hyvä. Joo, Rupes tuntuun piekit tasaisemmalta. joo. Miksi me sysättiin? Täytyy kaivaa huumeet esiin. Missä ne on? Ne on kätketty autoon. Tullin takia. Aha. Missä me tavataan ne kundit? Kiinalaisessa teatterissa. Mihin aikaan? 7:15. Miksi me sitten piettiin niin kauheita kirjoittaa? Näkemässä saa ajaa niin kuin mä haluan! Hyvä on, hyvä. Enää 4 julistetta jäljellä. Hei, mitä kello on? Kummista käski soittaa 12:30? Ja puhelinkopista. No voi jo. Ja kukas näet, kun meidän täytyy tässä nähdä toistamista? Se puhelin. Puhelin, ota. Luikitella hei. Kuka Luiki? No Jamaa. Ai sä. Mulla on teille tehtävä. Laske tulee tänään 8:15. Tapaatte bolivialaiset kiinalaisessa teatterissa. Missä te olette olleet? Ollaan tulossa sieltä teatterilta. Me levittää sivuhommina mainoksia. Mitä väliä sillä on? Mitä? Helvettiä. Voi vittu. Pomo sanoi, että tapaatte bolivialaiset kiinalaisessa teatterissa. Ne on oikeeta teurastajia. Täytyy soittaa vielä yksi puheen. Kojootti. Onko se yksilmäinen? Puhelimessa. On yksi keikka. Odota. Pitäis listiä pari bolivialaista kiinalaisessa teatterissa. 7:15. Sopii. Maksu niinku ennenkin. Puolet ennakkona. Joo. Hei.